No terve. Minun nimi on Ville ja minä ajattelin tehdä teille video uskoasioista. Semmoisista asioista tällä kertaa, että lopuajat. Me eletään tällä hetkellä lopuaikoja. Ja ketkä uskoo Herra Jeesus Kristuksen, niin hyö tietääkin jo asiasta varmasti. Minun oma näkemys asiasta, että me eletään lopuaikoja. En tiedä tarkasti mitä kohtaa ehkä vielä lopuajoista. Todennäköisesti suhkot alkuvaihetta lopuajoista. Mutta aika loppuajoissa me eletään. Se näkee maailmasta. Maailma menee joka päivä vaan hullumpaa ja hullumpaa suuntaan. Ei meillä varmaan hirmu pitkään enää täällä maan päällä enää ole, kun alkaa trumpettien äänet kuulumaan. Todennäköisesti. Ja nythän on ollut tuo muuten, mietin miten tämä liittyy asiaan, mutta 7 komeetta on tulossa nyt taivaalla. Yllättäen taas 7 numero, jokahan on todella raamatullinen numero. Ketkä tietää, se 3 Atlas ja sitten löydettiin 6 muuta, eli 7 niitä oli yhteensä. Ja ne on tullut ulkoavaruudesta vielä. Näistäkään kun ei olla varma, että onko niitä oikeasti sitten tuolla. Me en usko vasta kuin sitten, kun minä näen ne itse taivaalla kyllä. Koska nämä tiedemiehet ja näähän valehtelee ihan niinku, huvikseenkin melkeinpä. Että mistä kaloista olla tultu eikä apinoista, että Jumala on meidät luonut ihmisenä maan päällä. Jumala on luonut kaiken. Että ajattelin just puhua, että jos joku semmoinen ihminen vaikka näkisi, kuka ajattelee just toisin, uskoo noita tiedemiehiä tai näin, niin ehkä tämä puhuttelisi häntä sitten tai heitä mahdollisesti, ei sitä ikinä tiedä. Aina sitä voi koittaa. Koska Jumalan armo kuitenkin, niin se on todella mahtava asia. Jumalan armo on todella laaja. Jumala pystyy armossaan pelastamaan ihan kenet tahansa. Ja se on ilmainen lahja. Jumalan armo ei pysty ostamaan. Sen saa vaan ilmaiseksi. Ja sen saa ilmaiseksi, jos vaan haluaa. No sit vähän omaa tarinaa. Itellä on semmonen, että itehän on ollut tosi semmonen niinku kapinoiva nuori ja ollut aina kaikkea niinku rikollisuuttakin on ollut ja huumeita on käyttänyt ja ties vaikka mitä. Tässä nyt sen pitemmälle ruppee, mutta niinku ihan holtiton on ollut, siis niin holtiton, että moni ei uskos, miten holtiton minä on ollut. Ja silti Herra tuli ja kosketti minua ja puhuu silloin, kun minä hänestä kuulin sitten kavereiden kautta ja sitten minä rupesin näkemään semmoisia unia. Niinku, ei sitä voi muuten sanoa kuin, että niinku, ei se ollut mitään yhteensattumaa, että Herra ihan suoraan kutsui minua. Minä tiedän sen. Se on ihan fakta. Ja hyvä, että kutsui. On siis älyttömän kiitollinen, että Herra kutsui minua. Minä olin niin hukassa kyllä silloin. Sen tunsin tälle jälkeenpäin, niin sitä voi niinku miettiä, että se on ihan ihme, että minä olen elossa edes tänään. Minun pitäisi olla kuollut niin monta kertaa. Siis niin monta kertaa, että sitä ei oikeasti pysty varmaan sormilla laskemaan. Ihan oikeasti. Sormet ei riitä siihen lukumäärään, ainakaan yhdenkään sormet varmasti. No sitten Raamatusta nyt voisi sen verran puhua sitten, että Raamattua kannattaa lukea. Raamattu on tosissaan niin Jumalan sana. Joka sana on totta ja joka sana elää. Jumalan sana elää. Raamatusta löytyy kaikki uskoon liittyvä ja se on niinku kertoo, kukaan nyt ei tiedä sitten, niin se kertoo niinku Jumalan ja ihmisten välistä suhteesta. Se on meidän historiaa. Se on kaikki ihan oikeasti tapahtunut. Että tästä löytyy todella paljon niinku, ihan semmoista faktaakin. Minä vasta tässä vähän aika sitten katsoin yhtä videoa, niin siinäkin oli monista näistä Raamatun asioista, niin niitä paikkoja on vielä nykyisinkin olemassa ja niitä kaikkia, mitä Raamatussa sanotaan.
Ne ei ole mitään oikeasti päästä keksittyjä juttuja, kun se on totta. Se on totisinta totta se kaikki. Ihan totta kaikki. Suosittelen kaikille Raamatun lukemista ihan, että aloittaa vaan suoraan. Itse on tällä hetkellä, nyt vasta on menossa, missä Mooseksen kirja 5. Mooseksen kirjassa menossa. Itse tällä hetkellä ensimmäistä kertaa lukemassa vasta Raamattua, että vielä vanhan testamentin puolella vielä ollaan menossa, mutta tästä sitä edetään taas tänään, taas menisin lukea vähän eteenpäin. Aina semmoisen puolesta tunnista tuntia olen suunnilleen lukenut per kerta. Sitten jos puhun vähän tuosta Herran rakkaudesta. Että sinäkin, kuka tällä hetkellä katsot tätä, niin se on ihan varma. Jumala rakastaa sinua. Sen tietää siitä. Hän antoi ainoan poikansa sinun puolesta. Herra Jeesus Kristuksen. Hän kuoli sinun synteesi takia. Siinä on todellista. Jumala rakastaa sinua, joten sitä ei tarvitse miettiä edes. Se ei ole ehkä rakastaa, kun hän rakastaa. Hän rakastaa niin paljon. Muistakaa se, ketkä tätä videota saatte katsoa, että Jumala rakastaa teitä todella paljon. Sitten voisi vähän avata pahasta. No, pahan tehtävä, tai miten tehtävä, mutta paha ainakin haluaa. Syitä en tiedä, mikä nyt on sitten, mutta harhauttaa, kieroilla, valehdella, saada ihmiset ohjattua pois Herran luonta. No, paha haluaa sillä varmasti satuttaa Jumalaa, pilkata Jumalaa, kaikkea näitä mahdollisia asioita. Ja pahahan on saatana, ja hänellä on tietysti demoneja mukanaan, että silloin kun he kapinoi taivaassa, jos nyt oikein muistan, 3/3 enkeleistä. Ja sitten heistä nyt on tullut sitten demoneja, jos se on näin. Tästäkin kun on raamatullisesti vähän, että kummin se on, että onko demonit nyt sitten 100 varmasti pudonneita enkeleitä vai ei. Siitä minä en ole ihan 100 varma, enkä lähde asiaa nyt ottamaan sen ihme miten kantaa, mutta pahaa kannattaa niinku varoa. Pahaa tulee niinku aina käyttämään taktiikoita, niinku pelottelu varsinkin. Ja sitten huijaaminen ja valehtelu, tämmöiset kaikki, niinku, ne on enemmän semmoisia niinku, mietoja tapoja, että ei tässä todellisuudessa, oikeassa todellisuudessa, elokuvissa paha tulee silleen, niin kuin ne tulee nostaa ihmisiä yli kurkusta seinälle tai murhaa ihmisiä, mutta ei paha tee semmoista. Hän yrittää kieroilla ja johdatella harhaan ja saada juuri uskomaan ihmiset ja epäilemään Herra Jeesus Kristusta. Se epäilyksen siemen, se on se, mitä paha yrittää omasta mielestä niin kuin ihmisiä istuttaa. Se, että siellä olet epäilemään kaikkea. Lopussa sit usko enää yhtään mihinkään. Etes Herra Jeesus Kristukseen, jos se menee liian pahaksi. Se kannattaa muistaa. Sitten voisi ottaa vielä lopuksi tähän syntien anteeksi annosta. Että Herra Jeesus Kristusta rukoilette, laitte vaan kädet ristiin ja sanotte vaan suoraan, että Herra Jeesus Kristus, anteeksi, minä olen tehnyt syntiä. Minä haluaisin pyytää minun synnistä anteeksi. Onko saada ne anteeksi? Sitten voi kysyä myös, että voitko antaa minulle voimaa, voitko auttaa minua kulkemaan sinun tielläsi. Sitten voit rukoilla tietysti muiden puolesta, kannattaa aina myös rukoilla. Muiden puolesta on tosi tärkeä rukoilla ja meihin kuuluukin. Mutta kuitenkin mennään vielä tuohon synteihin takaisin. Kaikki synnit kyllä saa anteeksi. Synnit saa anteeksi
periaatteessa yksi synti on olemassa, mistä puhutaan Raamatussa, mitä ei saa anteeksi. Se on pyhän hengen pilkka, blasphemy of the Holy Spirit englanniksi. Mutta mitä minä itse tähän on perehtynyt, että sen kyllä sitten huomaa, että sieltä halua mitään enää edes niinku tekemistä Jumalan kanssa. Ja silloin on niinku semmoinen sit kadu enää mitään, että se ei vaan ole silleen, että jos sulla on semmoinen yksi paha ajatus tulee päähän tai joku tämmöinen hetkellinen, tai sitten et ole tiennyt asiasta, et ole uskonut ennen kuin olet tullut uskoa, että jotain tyhmää sanonut tai ajatellut, että se ei ole vaan semmoinen, että jos sinä haluat vielä, etit vielä Herra Jeesus Kristusta ja näin anteeksi antoa, niin silloin se et ole tehnyt mitään peruuttamatonta. Mutta tässä näin pääsääntöisesti varmaan on mitä tulee nyt äkkiseltään mieleen. Minä ajattelin tehdä tämän videon, kun mä ajattelin, että minä haluan puhua Herrasta. Minä uskon, että tämä hirmu moni välttämättä tulee katsomaan, mistä sitä ikinä tietää. Jos yksikin ihminen tämän katsoo, ja yksikin ihminen varsinkin, jos tämän avulla lähestyy Herraa, niin silloin tämä kaikki on sen arvosta. Yksikin ihminen. Kiitos mahdollisesti, kuka tämän katsoi, ja miettikää tarkasti, mitä teette ihmiset. Tämä elämä ei ole vaan, tämä maailma ei ole vaan sitä, mitä täällä syötetään meille. Me ollaan täällä vaan kuolemassa ja sitten hävitään. Me ollaan ikuisen kaikkivaltian Jumalan luomuksia. Ja hän rakastaa tätä joka ikistä. Ei muuta kuin rauhaa ja rakkautta. Rukoilkaa Herra Jeesus Kristusta. Moro.